So is the sound okay? Comment down below. Kuuluuko paremmin kuin joskus? Jos kuuluu, niin se johtuu vain siitä, että täällä on hiljaisempi. Mennään tästä Nevskin suunnalta tuolta suunnasta Sennajalla siitä metrolla. Tunnettu paikka, suosittu paikka valokuvaamiselle. Se on sitä nyt ihan pankkisilta. Tässä on se syy, miksi se on suosittu paikka. Näkyy Kazanin katedraali ja verikirkko. Kommentoikaa jotain. Toimiiko chattipalvelu ollenkaan? Uutisissa oli joku semmoinen vähän radikaalimpi kansanedustaja, jota Suomi... Oliko se Suomessa muuta? Jos Suomessa on siitä uutisoitiin. Täällä ei nyt liiemmin ole mitään sanottu. Vielä mä oon vähän kattonut vaan. Näin. Nyt on kahvit juotu ja menemme Ruba Jedovin kanavaa pitkin tuolta. Kohteena on Senna ja haluan siitä metrolle. Haluan siitä metrolle päästä. Mennään vähän. Piti chillata tänään, mutta kun se menee aina kuvaamiseksi, mä oon kuvannut merkittävästi, en tiedä, kun 6 jaksoa tässä lennosta. Suomalainen Pietari-sarjaa niin varten. Ja tosiaankin mulla on sellainen sarja tuossa playlistinä YouTubessa, missä sä voit katsoa suomalaisia paikkoja Pietarissa, toisin kuin valtava osa
venäläisiä paikkoja Helsingissä. Niitä ei tossa samanlaisella intensiviteetillä olla revitty pois kuin vuonna 1917 tai ehkäpä kuin nyttemmin. Mun mielestä nyt on tämmönen cancel culture menossa. Näin. Itse asiassa nyt kun sanoit, niin no siis mun mielestä tää tuoksuu hyvältä, mutta se on semmonen kanavan tuoksu. Mutta toi siis se, mitä sä viittaat siihen, että vitsi, tää meni muuten suomeksi sittenkin tää koko juttu, mun piti puhua englantia. Mä koitan saada kansainvälistä yleisöä messiin, mutta kaikki katsojat, te ootte suomalaisia. Ja vaikka ymmärrettäis englantia, niin mielellään varmaan suomeksi. Niin tämä perustuu siihen stereotypioon. Paska haisee. Ei haise. Täällä itse asiassa, kun tulee Pietariin, jos teille todettiin, kun tulee ulos, niin tää tuottuu erilaiset pystyt, huoltopaikat ja muut. Hyvältä. Mutta joo, kieltämättä tässä kanavan lähittyvillä tulee muitakin tuoksuja kehiin, mutta se on osa tätä itse hienoutta. Se on vähän kuin hevosen paska, se on nyt tavallaan hyvä. Ei oo maakaasua. Täällä, joo, majoneesi ja smetana on sellainen, mikä on osa venäläistä slaavilaista ruokakulttuuria. Voisi näyttää vähän eteenpäinkin. Slaavilaista ruokakulttuuria, niin kyllähän tätä majoa tulee kaikkeen. Että hyvin usein salaatit on sellaisissa majoneeseissa. Mennäänkö tänne kadulta vaan, mennäänkö vähän sivulle? Mä tykkään kuvata tämmöstä paljon mun kanavalla. Jos täällä on uusia tyyppejä, niin Egon Russia ja suomalais-venäläinen, ukrainalais-valko-venäläinen, Latviassa syntynyt, Suomessa ikinä asunut. Nyt on. Tänne kun tuli sillalla, niin oli sitten fiilareissa. Siellä kaveri teki töitä. Kaasua joo käytetään vanhoissa asunnoissa. Kaikki uudet asunnot on kyllä sähköisiä. Voitte tsekata asuntoesittelyvideonkin mun kanavalta tuosta syksyltä, viime syksyltä. Mitäs muita kommentteja täälläkin? Laittakaa vaan ihmeessä kommentteja ja kysymyksiä. Mä nyt tykästyin tosta majoneesikeskustelusta. Tää takatila on nyt tämmönen, vähän sanotaanko, tämmönen taiteilijoiden tää on siis takatila, tuossa toisella puolella nää kaikki on ravintoloita. Tää on lähellä, semilähellä sellaista, mikäs se katu on se? Baarikatu. Se on niinku oikeesti villiä menoa ja jos ei kokenut turre, niin sieltäkin ei ole hyvä olla siellä turistina humalassa kyllä. Se on lähellä sitä aluetta, että tää on tällaista hipsterimestaa. Okei, tää näkyy kiinni. Okei. Okay. Kuten huomattaa, on tämmönen hipsteritila kyllä tää katu. Kaljan on siis shisha-mesta, karaoke, ravintolat, vaatekauppa, hipsterivaatekauppa. Tuossa eessä on sitten
vanha Abraha. Mulla on YouTubessa nyt vähän aikaa tullut video, missä mä sitten kävisin siellä illalla. Tai itse asiassa lähes yöllä kuvaamassa tuolla sisällä. Se on ennen ollut hyvin tuota elämää täynnä oleva semmoinen kunnon kaukaasialaisten keski, mikä se on? Suosittu paikka siellä. Täynnä niinku kaikkea pimeät kauppaa. Ja nyt se on niinku laitetaan mestot, kun on laitettu kiinni. Se on ihan pelottavan tyhjä. Mennäänkö tässä? Tän kadun päässä tuolla on ollut Steen & Dvorsk. Siellä oli noi kuuluisat tuota mielenosoitukset. Nyt siellä ei ole enää edes mitään autojakaan, poliisiautojakaan, että tässä on pakolaisia kerjäämässä. Tää täällä, tästä me mentiin silloin. Tämähän on ihan täynnä vasemmalta ja oikealta kaikkia kauppoja. Kauppoja siltä. Siis tää on ollut ihan tukossa kaikkia kauppoja. Ja nyt en osaa sanoa, että miksi täällä, onks tää katu jotenkin jäänyt sulkematta, mutta ihan eri meininki. Joo, mielenostukset on kierretty. Okei. Okay. Kauppa on auki täällä. Ja täällä ehkä kannata kuvata, tiedättekö te? Tälleen, koska tiedät, että suurin osa noista ei tykkää. Noista. Mikä, onks ne kaukaasialaisia? Mitä ne on? Koska täällä on aika paljon pimeä kauppaa. Ja voi olla, että ne epäilee, että mäkin olen valtionmiehiä. Täällähän oli kovat crackdownit, niin sen sitä laitettiin urakalla kiinni. Tsekataan Praskan Praha-jakso multa. Ja tänne hirveesti mennä. Täällähän luki erässä, kattakaa. Ei, tässä oli ennen teksti, että suomalaisia takkeja, mutta onko se tuolla lukee? Ei, tuolla lukee. Kurti Siljandi, suomalaisia takkeja. Toinen kerros. En mene kattoa. Suomalaisia takkeja lainausmerkeissä. Kiitos. Täällähän ei kauppa käy. En tiedä, onko tää laillisesti, vaikka nää vaan niinku odottanut, että viranomaisten mielenkiinto on laantunut. Tupakkaa löytyy, halvalla lähtee pimeitä röykiä. Tässä on jotain muuta sitten roikkumassa. Valoa on kaikki. Me ollaan täällä tosiaankin niin kutsutussa pahamaineisessa sen näkässä Abrahalle. Niin pelkkiä eteläosien asukkeja. Me kauppa rehottaa. Röökiä. Täältä saisi röökiä halvalla, jos polttaisi.
Onneksi en. Me ollaan lähellä Seinäjoella, tästä vasemmalle niin päästään Seinäjoen aukiolle. 3 metroaseman uniikki tämmönen yhteenliittymä. Koska tyypillisesti siis korkeintaan 2 eri metrolinjaa kohtaa toisensa, niin täällä 3. Tää on ollut vanha ja on edelleenkin yksi merkittävimpiä ydinkeskustan keskusta-alueita. Sinällään turisti, joka vaan rakastaa tätä paikkaa, jolla on venäläiset juuret, niin mä ymmärrän tätä tavallaan meininkiä helpommin kuin moni. Siis underground-bileistä tuli mieleen. Mulla olisi kyllä tarinaa sellaisista tuosta vuodet 2019. Tuolla... siellä oli, jos täällä on jotain sahtamestoja. Ai, teremokkia. Teremokki on hyvä. Niin joo, kyllä oli sellaiset megalomaaniset, koko saaren kokoiset. Bileet. Tuolta 2019. Ja siellä oli salaiset kuljetukset. Epäiltiin, jos oli vähän vanhempi kuin keskimääräinen yleisö, mitä sä teet täällä. Ja, all inclusive bileet sai jopa niin paljon kuin halus, oli jo kyllä tapahtunut Pietariin. Haluu pyytää, että mä teen jotain, huom pyytää, niin superchatti on se keino siihen, että harkitsen edes. Vitsi, 300 ruplaa, 300 ruplaa, se on noin 3 euroa kilo tuota. Semi kallista, mutta en tiedä, edullista. Tämä ihmismassa. Tämä ei ole niinku ydin historiallista keskustaa, turistikeskustaa, tämä on vaan tämmönen paikka, missä se tosiaan asun keskustelua. Joo, Blessed Mike. Sellaisissa on oltu. Ei, kyllähän tässä underground-bileistä ehkä viittaa edelliset ikäbileet. Joka päivä tää on mega, joka kaupunki täällä on. Ravintolat auki aina myöhemmin ja ohjelmaa musiikki, live-musiikki koko ajan. Tänäänkin ehkä mennään uutilaan biisiin. Tai mitään autoista. Mutta olen mä läpällä kattonut Ladan. Ladan Iva joku niinku suosittu nettivissi. Olen kattonut sellaista City Masterin Ladaa myöskin. Niin Alvin on ollut sellainen uusi. Oliko noilla, mikä on ne pienemmät vanteet? Oliko se 5000 euroa uutena? Joku vuosi sitten katteli läpälle. 5 000 plus niinku sitten, että siihen kun ostaa jotain uudempaa ja parempaa, niin siitä se nousee. Joku 10 000 saa varmaan joku City Masterin semi hyvän ladan.
kovasti Kumalassa, niin vois varmaan huudella tuommoista, mutta en tuntunen ole. Humalassa niin tuota, hyvä lana. No siis on hyviä lanoja, niin se on niin, Suomessa niin vahvat noin ennakkoluulot. Että keskustelu on mahdotonta ihmisten kanssa, jotka ei ole, jotka ovat ennakkoluulojen varassa. Tämähän on koko tämä nykyinenkin tilanne vähän semmoinen, ei voi mitään muuta kuin totuutta sanoa. Tai siis yleisestä näkökulmasta on se paskaa, että ei voi mitään kuin hei, tosi Sberbankki. Pitää mennä vaihtaa massiin. Joo joo. En mä lähde. Ei sitä ikinä tiedä. Munkin kanavalla on niin monenlaista huutelijaa. Että onks ihmisiksi vai ihan kriittinen valtu vaan niin sanotusti vihaaja. Joo, kyllä jotain votkulia vois vetää. Ja nyt ollaan hei Sennajalla, kattokaa. Siikatkaa mikä meininki täällä. Kirkon kellot soi. Tässä paikalla on ollut ennen kirkko, Neuvostoliitto tuhosi se. Ja joku 2 vuotta sitten se perustettiin tähän pikkukirkko. Se Chasovna, eli kappeli. Kyllä Sennajalla ollaan. Hei, nyt on ruuhkaajan alku ja ruuhka-aika kestää, en mä tiedä, onko se Pietarissa eri paikoissa 300, mä tiedä, sanoisinko 800. Voi olla enemmänkin, riippuu päivästä. Ja ottakaas, kun näki sitten Nevskin, Nevski. Se on sellainen niin kuin ihmiskasa, joka liikkuu yhtenä porukkana. Ja tavallaan sitä aktiivisinta Nevskiä on se 4,4 kilometristä semmoinen vajaa 3. Niin 3 kilometrin verran on sellaista niin kuin massaa. Ja se on ihan jees. Mutta mä nyt tulin tänne teidän takia. Mä itse haluaisin, mä tykkään rauhoittua mennä sivupujille tästä, mennään kanavan rantakatua pitkin ja niin poispäin. Kyllä täällä Pietari kotilive varmaan voisi vetää, mietin vaan ehkä päiväsaikaan. Kyllä tää niinku ihmismassa on niinku yks semmonen oma nähtävyyteksi. Телефон нормальный. Дело в том, что мне нужен лучше интернет. Я сегодня спрашивал. И сказали, что нету быстрее. Я не знаю, откуда мне. Мне надо быстрее upload. Или кагей, не, то вспомнитойте это. Тарвин уден. Пухелин. Пухелин, и все, пухелимостки. Вася, он тут... Siitä tuota lähetys, mikä se on, nopeudesta kiinni. Venäläiset, niin oot mä kerron tän ensin loppuun. Niin, mulle sanottiin Tele 2, joka on teleoperaattori, että ei oo, että se on 100 megasta, mitä ne, se download speed on, niin sit mä en tiedä, onko se joku 10 sitten megan tuota se lähetysnopeus. Mä tarvin nopeamman netin, jos on paskalaatuinen, mä en tiedä. Tarkistan omalla kännykällä, että tää siitäkin. Joo, ei ole paras, se on sellainen 720 megapikseliä korkeintaan se laatu. Mikäs täällä on? Venäjä, siis kiruissa, eli venäläiset. Ketkään testejä, onko tää nyt joku covid-homma? Onko se mikä tää on? Näin, vai oliko toi sitten joku hoide? Mä en tiedä mikä teistä se on. Mutta
Утро хладно, on vähän viileitä. Tuolla on Patriotti tuolla. Venäjän lippu on tuolla. Ja tuota... On vähän viileitä, mutta on keväistä. То есть весенняя погода, прохладненько, но уже не зима, по крайней мере, не мороз. Реагоивас, как и пугут, Суоме. Венеляйсет он, селаси, он ай киностунает, ну, сис, ну, если скатотте мой ютубеста, скатотте, semmонен, микя солика, venäläinen mummo, että kaikki tuntevat minut Suomessa jaksot. Niin sekin vaan kuulee katsoa, mitä sä kuvaat ja siitä se rupeaa puhua. Ja venäläiset on siis niinku tosi Jumbo Britney, mikä se on, kiinnostuneita. Niin kyllä ne kääntää ja kattoo, että mitä kieltä toi puhuu, koska ulkkarit on aina niinku jees Venäjällä. Mutta ei sellaista vihaa. Itse metsässä tekee oma jaksoa näistä C-kirjaimista, niin mä leikkaan tän tosta. Ei näitä hirveesti näy, että kuvaan teille, koska te median vaikutuksesta oletatte, että täällä on porukkaa yhtä vaukkoontuneita toiseen suuntaan kuin Suomessa. Ei täällä oo. Tää on kolmas päivän aikana. Toka Zeta. Tämä näkyy. Zorro asialla, joo. Mä tiedä, onko tyhmä. Yhtä tyhmä kuin Suomessa. Suomessa toitotaan ihan samalla lailla mitä tahansa. Mitä tahansa ne pistetään niinku toitottamaan. Nää on mun mielipide. Suomen median nykyinen propaganda on myös propagandaa ja se on yhtä läpinäkyvää toiseen suun toisesta näkökulmasta kuin täälläkin. Sekin on menee absurdeihin. Ei siellä niinku... Ehkä ihmiset ei vaan tajua. Sitä lovea tää vuotettu. Joo, kyllä tässä... Tää on ihan cool näköinen sitä lovea. Eli tämmönen ruokala halvin mesta syödä Venäjällä tällainen. Kyllä, joku fiilaa tuolla. Ja tuota, tässä tuolla käydä ottaa bisse. Jotain visukan ja juon teidän kanssa. No. Alright. Joku fanittaa tätä mistä. Mäkin olen joskus syönyt tää. Sanotaan 2-3 eurolla saa kunnon lomaa. Можно тут пиво попить? Нет. Какая самая тубар? Вот. Карта. Paremmin.
niin ystävät sieltä olette kirjoittaneet. Me ollaan Senna ja juomassa olutta. Tää mies näin, täällä on halpaa. Tälli nousi 120 nykyrahassa vähän tälle euron. Siis miettii, tälle euron ravintolassa. Se on kallista siis. Tän arvo on 50 ruplaa. 70 ruplaa tää kaupassa. Nyt on vähän noussut. Tulee muita sitten tuota palveluja sun muuta semmoista. Tuolla kehoitetaan, että laittakaa tykkäyksiä, siis niinku peukkua ylös, niin saadaan sitä. Saadaan lähteä leviämään tämä striimi. Näin pitkään jäädä striimaille, nyt kun sotumas voi jäädä. Tämä on nyt tuommoista, että... Ei, vai ei, mitä ei jää kysyä saa. Joo, tuossa kattokaa tämmönen perus ylitys. Ylityskohta. Siis mä yritän kommentillani, mä olen omaksunut pakotteiden kommentillani, olen omaksunut tämän ympäristön niin kuin asenteen siihen. Tämä ei ole nyt tämmöinen poliittinen kanta, että tämä sellainen tunteiden vallassa oleva kanta, vaan siis tällä tavalla venäläisyleisö sen kokee. Ai ja okei. Okay. No ne pakotteet ja näin. Silleen ei siitä koeta, että siitä, on, niin, siitä tulee olemaan haittaa. Joo, laittakaa tykkäyksiä, niin juodaan tämän tukoran pois. Haluatteko te tällaisen julisteen himaan konsentroitua? Tuolla on sitten tietenkin tämä suosittu Jukka. Tämä on hampurilainen. Tämä on semmi tämmöinen legendaarinen paikka. Tämä on ollut täällä tosi pitkään täällä lova. Tämähän on ketju tietenkin näistä lova- ja ruokaloita helpotista. No niin, hyvä. Kiitos E.I. My Beautiful. Mistä sinä olet? Tarkoitatko? Siis kuten sanoit, mä mielestäni mielelläni juon Vasilios Proskaja ja Zhubyovskaja ja muita oluita. Mä ostin tän säälistä Eurooppaa sääliä. Pitäähän Euroopankin saada vähän tietystä edestä. Kukaan sulla on kotiin, ei ole varaa pitää kylmässä ne. Mä nyt heitän jotain paskaa. Tuborot on muuten hyvää. No, mun mielestä se on näin. Ei ulkomaalaiset olueet ole mikään niinku juttu. Ei jaksa riidellä. Ah,
passi tuli ja meni vissiin, olin kuvaamassa kirkossa, niin juttu tänään näette myöhemmin kanavalla, niin tuota, sielläkin oli vielä myös teksti, että ei sisäilman maskeja, mutta sitten käytännössä kukaan ei pidä maskeja. Eli käytännössä rajoitteet on kyllä laskettu vissiin. Eikä tarvitse QR-koodeja tai mitään. Yhdessä vaiheessa tarvitsi, mutta mäkin tein videon, mitä mä pääsin suomalaisella koronapassilla vaikka minne. Ruoan hinta on noussut suunnilleen 0-30%. Yksi jakso siitäkin, että mä oon tehnyt paljon juttuja, mutta on kuvan ihan saamaista. Joo, mikrofoni tarvitaan, mutta mä tarvitsen paremman netinkin ja vaikka mitä. Ja mulla on jo hyvä, mä oon panostanut kuvauslaatuun sitten ihan nyt jaksoja varten. Että mä pidän tauon sitten tämän striimin jälkeen, mä menen chillaan, kun on tullut taas kävelty. En mä vihaa kaikkea ulkomaalaista. Sä näet pieniä pätkiä ehkä mun videoiden kautta, niin sulla on helppoa sanoa se noin. Venäjällä suosi venäläistä. Ja toki mahdollisuuksien mukaan, kun kaipuu, niin se on myöskin Suomessa. Ei sillä hirveästi saa venäläistä makkaraa tyyliin. Mut siis en liioittelisi tätä vihaa ja Venäjän vihastamattomuutta, kun russofobiasta se on pikkasen eri asia kuin tuotteiden semmoinen suosiminen. Ostajana mulla on vai oikeus siihen, kellään ei oikeutta rasismiin. Iso ero.
The situation in Russia, I think, is pretty normal. I think the situation is pretty normal. It always has been, basically, but especially now it's been somehow normalized, maybe. But otherwise, there's no... I don't hear about protests. I've seen some quiet protests, you know, some graffiti stuff, and I filmed that for my upcoming material, but that's just for you guys. Otherwise, this has gone up a bit in technology, a bit more. Some products may be missing. A lot of problems with, of course, the, for example, App Store. Apple Pay, that type of stuff. But yeah, I hope this answered. So everybody just give some thumbs up. Thumbs up for me. We can get this stream up. Suomen russofobia on ollut iät ja ajat, että oli. Miksen uskaltaisi? Mutta niin, kuten sanoin, että median vaikutus on niin mittava. Ei täällä ole mitään täällä on rauhallisempaa kuin Suomessa. Henkisesti myöskin, jos miettii, että siellä on ihmisellä luotu sellainen ajankohtainen sellainen stressi, että nyt tapahtuu, että Venäjä tulee koko ajan. Siis nyt se on niin kuin ihan absurdia. Sitten samalla käytännössä omilla toimilla ehkä uhkaillaan Venäjää liittymällä mahdollisesti, toivottavasti ei johonkin rauhaa rakastaviin liittoihin, niin se ainakaan tilannetta rauhoita. Mä tiedän, että Suomi vihaa ei ole missään täällä ollut. Mä en tiedä. Mä en ole pitkään. En mä lähde nimittäin olla sinne, mä oon juonut tätä. Mä en tiedä, saaks mä tätä korjattua, mutta tätä mun hiku. Siinä. Thank you.
katsotaan, mitä, mikä muuten toimii normaalisti. Laittakaa kommentti, mikä laittaa tuolla. Jossa kauppa käy, onneksi. Thank you, Charles. Hope you subscribe to the channel, even though lots of content in Finnish, but something also in English. Se oli Zoomi vielä, niin tuota, se on Hesburger siellä, eli Hese, joka toimii pörkkiin. Joo, jotain noista haudoista mäkin luin. Sen ajalle, let's go. Kaikki meidät yhteen tiedä. Kuvi tuoksuu tilli. Bussin värejä. Ja
Tuolla on muuta magee, tosta menee, onks tää nyt Moskoski prospekti, jos se taitaa olla ehkä. Niin tota, tosta tonne vasemmalle niin tota, löytyy magee Senna ja Market. Se on tota, mä oon senkin kuvannut yllättäen. Se kattaa. Mä ite yritin löytää kyllä hakusanalla Senna ja Market, niin mä löytänyt sitä kyllä. Oma kanava, et miettikää sitä. Kuka tietää mitä tämmöset rakennelmat muuten on tossa. Kommentointi alkaa NYT nyt. Äijä on pikkasen pihalla. Näin kaunis. Ilmanotto sellaisia aukkoja. Ei. On ilmanotto aukkoja, ne löytyy yllättävänkin kaukana. Vittu mikä ihmismäärä. Joo, ja nää ilmanotto aukot on tollaista neuvostoliittolaista yhteydellisyyden valtavia ja hienoja, on vähän roomalaistuntua. Tuota, niitä on muutama per metroasema. Niin kuin enemmänkin kaukana. Tässä on Sadovea-katu. Massiivisista kaduista. Ja niitä on paljon tietenkin. Tuosta päästäisiin. Neskylissä. Sieltä itse asiassa me aloitettiin. Töhrii täällä. Nää on siis jotain, tiedättekö te, teinien sellaista juttua vaan ihan varmasti. Miks nää on niin? Joo. Onpas jännä. Me ollaan nyt tän Sennajan aukion toisella puolella. Täällä on vähän rauhallisempaa. Tossahan on, näetkö se on silta. Siinä on tosi magee tuota, onko se nyt Gribojedovan kanava? En oo käynyt Arhangelskissa. Mä haluan käydä kaikkialla Venäjällä. Mä en tiedä, löytyykö Suomesta yhteistyökumppani, joka lähettää, mutta mä lähtisin kameroineni reissu. Tää on muuta vähän sataa. Nyt sataa vähän lunta. Kattokaa, tässä on tää Sennoi Most. Sennoin silta. Ja näin. En mä... Ei Haapasalo mua tarvii. Plus... Mä en tiedä teistä, mutta mun mielestä Haapasalon sisällöt niinku ratsastaa. Vaikka siellä on niinku positiivinen henki, mutta sellainen ali... En mä tiedä, jonkinasteinen niinku ihme dissaus on mukana niissä videoissa. Siellä aina otetaan niinku mennä jonkun... Virtutekijän luo, jos joka tekee ihan paskaa viinaa. Niin tällaisia juttuja. Tavallaan niin mukamassa kuvataan arkeen, mutta sitten ei kuitenkaan. Niin tuota, mä taas niin kuin, haluan näyttää lähtökohtaisesti niin kuin, arkista positiivisuutta, jota löytyy kaikkialta maailmasta. Jos mä haluaisin, se mitä mieltä te olette Venäjästä, niin mä saisin Suomesta tehtyä saman niin kuin, samana päivän aikana. Mä en tarvitse muuta kuin mennä mun kotihuudelle Itä-Helsinkiin. Mä kuvan teille sellaista Helsinkiä, että kukaan ei valitsisi Suomeen pakolaiskohtamiseen. Silleen. Ei.
Wstawaj, proszę za. Tuli morjesta. Vähän vanha koira, tai tää oli ihan... Rouva sanoi, että älä, älä heitä. Pietari on romanttisen kaupunki maailmassa. Ensinnäkin upein, kaunein, täältä löytyy kaikille kaikille. Meidän lempparikanavia kyllä Gribojilla. Mun mielestä on Gribojilla. Joo, on se. Kyllä. On Haapasalo on tunnettu tietyssä porukassa, joo. Tietyssä ikäryhmässä varsinkin. Ei mä nyt, ja en lähtis kohtaisesti sanoa mitään niinku pahaa. Обратно пришёл. Старенький, старенький или сколько? Старенький, конечно. Хороший. Не знаю, чего хочет. Добрый? Очень. Ага. Хорош. Глазки какие. Пойдем. Ладно, пойдем. Minuuttien jäljellä striimiin, niin me ollaan striimattu tunti. Katsotaan, mä striimaan Venäjältä lisää. Paatu kanava. Oi, kiitos. Sä oot useasti kommentoinut ihan asiallisesti. En ihan osaa sanoa tähän nyt, mutta pidetään niinku... Mä katon noiden muiden, mä voin vastata sulle, että mä katon noiden muiden blogaajien, jotka asuu oikeesti Venäjällä, videoita. Ne kävi testaamassa, siinä oli just Eli from Russia, joka kanssa mä oon tehnyt videon haastattelun videon 20 mun kanavalla. Niin hänen kanssa ja sitten siinä oli toi Zangief. Ne meni tsekkaa noita hintoja tässä 30% tai jotain. Siellä oli aika tuntevia nostoja, että siellä oli 150% noussut tälle tietotekniikassa nämä sampot sitten näkynyt heti, yli heti seuraavan päivän. Että semmoista. Olemme tunnin striimanneet. Mäkin haluan chillaa, vaikka chillaa tämäkin on autonollista. Ei vissiin saa. Joo, ei saa. Eikä Apple Pay toimi. Nämä kaikki on ainakin virallisesti ja todennäköisesti väliaikaisena ovat työn keskeytyksen. Ei ole lähtenyt pois lähtemisiä. Moni suomalainenkin ehkä ei lähde pois, vaan keskeyttää tai alas ajaa. Niissä on hienoja eroja täällä, että kuviteltu. Yritysten tehtävä ei ole pelastaa maailmaa, niin yritysten ja bisnestä. Bisnestä ei kannata. Se puetaan PR-voitoksi, kun puhutaan ihmisoikeuksista sun mielestä. Mä oon ehkä kylmä, mutta näin se on. Kiitos, kun viimeistä on otahan kotolta. Älkää heti toista videota, jos ei kertoo mukaan. No joo, tähän mä pidän esimerkiksi. Mä näytän arkkikuvaa. Se on kuin vitsi. Kattokaa, kun huottavat. Niin palataan pian, kyllä täältä tulee paljon matskoja, te ette ehkä huomaa vielä, koska tässä tuotantoketju pysyy, niin mulla on paljon suomalaista Pietariakin kuvattu tänään. Pannut 6 videoa tänään. Ja jaloissakin tuntuu ja vessaan pakko päästä. Mä en edes ottanut teitä vessaan mukaan, kun mä halusin kokeilla. Mutta sen verran niihin hyvä tyyppi mä oon. Kiitos striimistä ja tilatkaa kanava. Kuulkaa myöskin kanavan jäseniksi. Sinne mä julkaisen joitakin postitöikin videoita sanktioista ja toki tuotan vähän muuta matskoa sitten kuvaa ja terveisiä ja tämän tyyppistä. Sen myöskin kehittyy. Eli Pizza the Great tason jäsenyys on 1,96€ ja sitten Russia Uncensored eli vähän kalliin 3,99€. Erot on sille, että toiseen tulee vähän lisää matskoa, vain jäsenille matskoa. Ei ole muita tapoja kuin YouTuben kautta, no tilaamalla jäsenyyden ja semmoista. Se kovasti elää vielä ja kehittyy. Niin Suomessa tämmöinen niin tukemisen muodot on vielä niin lasten kengissä, niin jos vertaa vaikka Eurooppaan ja varsinkin
johonkin Amerikkaan. Päätetään sotilaisiin, jotka ylittää mun lenkkari siltaa. He eivät lähde rintamalle. Älkää provosoika. Rauhaa mä toivon maailmalle. Toivottavasti saadaan. PayPalin, joo. No, mulla ei ole sellaista vielä tukikanavaa, mutta kiitoksia. Tilaa ihmeessä, vaikka maksa PayPalin kautta. Saat lisää matskua, mitä ei anneta ilmeisesti. Hyvä. Kiitos ja nähdään pian.